Lähde nyt menee. Okei. Sä näet vielä, että mä voitan tän. Mut kun ei tässä ole mitään kilpailua. Idiootti. Saiko se mun kirjeen? Mun on oikeesti ihan kauhea olla ittenikaan, kun mä mietin, mitä mä oon tehnyt. Voiko sä antaa mulle anteeksi? En. Toivot sä, että mä en koskaan unohda, mitä sä oot tehnyt mulle. Pitäisikö sun mennä nukkuu pää selväksi? Yritätte huomenna uudestaan. Sebastian, mun kodissani sä et ala tapella. Mä vielä pyyhin ton virneen lattiaan. Mitä sulle on tapahtunut? Mä en tunne sua enää. Enkä mä sua. Mä en oikeesti halunnut sulle mitään pahaa. Mä en tehnyt tarkoitukseen niitä juttuja. Et sä ihan vahingossa vangitset ihmisiä ja myrkytät mut ja ajoit Pepin pois. Mä olin sairas silloin. Kyllä mä nyt vieläkin oon. Mun olisi vaan pitänyt jatkaa niiden lääkkeiden syömistä. Mut jotenkin mä ajattelin, että meidän ystävyys auttaisi mua. Mut mä saan oikeesti tosi hyvää hoitoa nyt ja mä voin paljon paremmin. Mä oon alkanut muistaa, mitä mä oon tehnyt. Mä haluan oikeesti sovittaa ne. Kun luulin, että sä et halua sovittaa mut kuin mun vaatteita. Tuliko se tänne vaan haukkumaan? En. Tulin kertoa sulle, että mä en halua olla sunkaan enää missään tekemisissä. Koska mä aion unohtaa sut ihan täysin. Lari on täysikäinen jätkä. Iri maksaa sille hyvää liksaa. Se löytää varmaan jostain kämpää. Lari, se on kokenut kovia. Ja nyt sillä on vihdoinkin ihmisiä ympärillä, jotka välittää siitä. No joo, mutta eihän nyt täysikäistä jätkää kannata ruveta paapomaan. Muuten sit kasvaa joku tissiposke. Mä tiedän nimittäin, mistä mä puhun. Katot vaan Joonatan ja siellä se tuhnuaa mun sohvalla. Ei lähde pois kulmalkaan. Mutta mä en halua Larista mitään Joonatania. Kuka nyt niin karseita kohtaloa haluaisi lähimmäiselle? Vois kärkettää kahvit. Vois tehdä eräille aika hyvää. Mä en halua pahaa kenellekään. Enkä mä halua riidellä. Pitäisikö kääntää toinen poski? Mä olen jo useamman kerran pyytänyt sulta anteeksi, että mä löin. Sun sanas vaan loukkas mua niin pahasti. Ai, että vika oli sitten mussa. Ei. Mä kyllä kannan vastuun teoistani. Oho, sä tulet oikein vastaan. Ja sitä samaa mä toivon sulta. Sä et voi vaatia, että mä valitsen perheen ja Akin välillä. Isabella myrkytti mua. Tappo Iidan äidin ja teki vaikka mitä kamalaa, mutta koska sä rakastit Isabellaa, mä yritin hyväksyä hänet. Mitä paskaa. Sähän ajoit sen maasta. Se oli Pirjo. Se Isabella, jota sä rakastit, ei sitä ollut olemassakaan. Puhu mitä puhut. Ton Nikkisen kaveriksi mä en vaan rupea. Mulle riittää, kun te tuutte toimeen. Jaa. Kun tosta jätkästä ei ole mitään muuta kuin harmia. Sä et tiedä, mitä sä puhut. Antaisit Akille edes mahdollisuuden. Paskat.
Monika olisi varmasti saanut sille kunnon tuomion, mutta ei se halunnut auttaa meitä. Sen sijaan se rupesikin Mariannan asianajajaksi. No näinkö se kävi täällä hyysäämisestä. Oli sellaista siirappia kuulle, että teki mieli oksentaa. Mutta ei meillä ole mitään hätää. Siitä ämmää vastaan niin paljon todisteita, että se kuule menee heittämällä vankiin. En olisi niinkään varma. Mä tutkin jotain ennakkotapauksia. Monika voi vedota johonkin tilapäisen mielenhäiriöön. Sinä akassa ei kuule mitään tilapäistä mielenhäiriöä. Se on pelkkää näytelmää koko homma. No joo, mutta kun se näytelmä saattaa upota oikeudessakin. Se on kato aiemminkin ollut hoidossa. Sen ei tarvitse paljon esittää, että päässä viiraa. Sä oot vetelehtynyt täällä koko mun saunavuoron ajan. Mariannan asianajajaksi. Mitä hätää? Siitä ämmää vastaan niin paljon todisteita, että se kuule menee heittämällä vankiin. En olisi niinkään varma. Mä tutkin jotain ennakkotapauksia. Monika voi vedota johonkin tilapäisen mielenhäiriöön. Sinä akassa ei kuule mitään tilapäistä mielenhäiriöä. Se on pelkkää näytelmää koko homma. No joo, mutta kun se näytelmä saattaa upota oikeudessakin. Se on kato aiemminkin ollut hoidossa. Sen ei tarvitse paljon esittää, että päässä viiraa. No kerropa mulle, onko mä ihan turhaa esittänyt täällä hullua. Tässä kuule kosee kohta koko suunnitelma. Sä oot vetelehtynyt täällä koko mun saunavuoron ajan. Oisko nyt kuitenkin viisainta mennä omaan kotiin? Niin kai. Vihdoin! Ja hei, kukkien lisäksi on tarjolla laatuseuraa. Ja siis mä en tarkoita mitään seksiseuraavaa ja olkapäätä. Ellet sä sit haluu ite jotain muuta, niin... Okei, no... Mä oon oikeasti vaan huolissani susta. Jos sä kertoisit, että mikä sulla on, niin mä voisin auttaa sua. Ihan niin kuin säkin autoit mua silloin, kun mulla oli vaikeata. No ihan sama, tuu nyt sit sisälle. Mitäs Lasselle kuuluu? Eipä tullut kysyneeksi. Enempi puhuttiin näistä meidän perheen asioista. Mutta Lasse, se auttoi mua ymmärtämään sunkin näkökulman tässä Lari-asiassa. Mun täytyy miettiä tätä. Elämä on Se auttoi mua ymmärtämään sunkin näkökulman tässä Lari-asiassa. siinäpä fiksu mies. Älä nyt vielä innostu. Mun täytyy miettiä tätä. No kyllä sä muistat, millaista elämä on pienen vauvan kanssa. Ei siinä kaivata yhtään ulkopuolista pyörimään tiellä. Mä lupaan puhua Larin kanssa. Mä vähän kuulostelen sen ajatuksia. Ties vaikka se olisi vapaaehtoisesti valmis muuttamaan pois täältä. Niin. Moi! Moi. Moi. Lari, voitaisko me puhua yhdestä asiasta? Ihan just. Pitääkös kantaa tää sisälle? Ai, hankit sitten tommosen? Joo. Tää Sannille ja vauvalle. Mä teen tästä hoitopöydän. Tää oli tuo Moosen varastossa ja mä kysyin Iriltä, niin se antoi ilmoitteesta. No eihän sun nyt olisi tarvinnut. No pientähän tää on. Te ootte auttanut mua niin paljon. Mä antanut kodin ja kaikkea. Tästä tulee hieno. Mut niin. Oliko sulla jotain asiaa? Asiaa? Ei. Ei mulla mitään tärkeää. Ihan oikeasti voit puhua mulle. Mä oon täällä auttamassa sua. Toi blenderi. Sä kertoisit nyt, mikä sua mättää. No ihan kaikki. Täälläkin pitäisi jaksaa siivoa, mutta ei huvita yhtään. No, mutta mä voin siivota. Sanot vaan, mistä mä aloitan. No hae sä immuri, niin mä kerään pyykin. Okei.
No niin, oltais me tuolta vai? Tämä on Marianna. Kävin tänään tapaamassa sitä. Mä en tiedä, pystyis mä ikinä unohtaa sitä kaikkea, mitä se teki mulle. Se vielä sen, että mä uskon sen kaiken. Mä tiedän, miten mä selviin tästä. Hei. Mä autan sua selviä tästä. Ja oikeastaan mä tiedän, mistä muuta aloittaakin. Kolottiko sullakin sun jalkojas vai kinttujas vai mitä sä täällä vielä kuppaat? Ei tainnut olla ne sun perhepäivällisessä mikään menestysjuttu. Mä saattaisin olla kuuntelijaa vailla ja neuvoja. Ei vaan monikaan enää hereillä tähän aikaan. Tarkoittiko se minua? Kyllä sulla nyt taitaa olla asiat tosi huonosti. Niin ne taitaa olla. Anna tulla. Kerro kaikki. Viisaampas neuvoa. Tää kaikki johtuu Akista. Arvasin. Sulla on taas jotain metkuja mielessä. Roisto on roisto, vaikka se voissa paistaisi. Mun ongelmani on juuri toi asenne. Kaikki toitottaa sitä samaa. Sinä, Ismo ja Sebastian. Kaikki on Akia vastaan. Mutta mä tiedän, että se on hyvä mies. Miten voi olla aikuinen nainen noin helposti vietävissä? Onko se tosiaan niin paha, kun kaikki väittää? Kerrankin voi sanoa sulle ihan vilpittömästi, että on se. Se on ennenkin jallittanut tämmöisiä vanhoja rouvia ja aina sillä on ollut ketuhäitä kainalossa. Pitäisikö mun kuitenkin luottaa omaan arviointikykyyn, eikä muiden puheisiin? Minä en ainakaan luottaisi pätkääkään sinun arviointikykyys. Kiitos Ulla neuvoista. Perhe on mulle ollut aina kaikki kaikessa. Sulle se on se Akinikkinen merkkaa enempi, mutta omapa on asiassa. Ei kai se huoneiden vaihto haittaa sua. Ei tietenkään. Toi on jotenkin vaan niin teidän perheen juttu. Enää mä oon mitään sukua sille vauvalle. Äläs nyt. Isä ainakin tykkää susta ihan älyttömästi. Ja kyllä äitikin pääsee niiden ennakkoluulojensa yli. Kyllä sä oot osa perhettä. Lari, pitää mennä. Mun pitäisi ottaa yksi puhelu. Voit soittaa kassaan sen aikaa. Joo, totta kai. Moi. Mitäs sulle? Heidi tässä, moi. Jätä mulle viesti, niin mä soittelen sulle takaisin. No minä tässä. Ihmettelin vaan, kun susta ei kuulu mitään. Kaikki puoletkin menee vastaan. Olisi kiva tietää, missä oot. Mistä sä sait ton tynnyri? No mä heitin yleensä pukille tuossa noin pullon lasoliin, niin se lämmittelee nyt sillä, kun mieltää se kamiolaidassa. Niin se oli vitsi. Otan varastosta mä tän nyysiin. Mä kuulee, ei susta koskaan tiedä. No, oot sä heittää tätä vika? Sun juttusan tää on. Sitten vaan sanotaan hei hei Mariannalle. Ja sen tavaraille.
Antaa pahoja muisteen palaa pois. Hullu hyvä meininki täällä vai mitä? Mä en tajun, miksi Monika haluaa puolustaa sua. Sähän kuuluisit telkien taakse. Harmi vaan, kun tää meidän yhteiskunta on semmonen, että se taputtelee tällaisia hulluja päähän ja pistää pilleripurkin kanssa kotiin. Sä oot mä tuhonnut mun elämän ja Eliaksen elämän ja monen muunkin. Sut pitäis polttaa roviolla. Eikä mä kestä totuutta vai? En kestäkään. Sä oot kaikessa ihan oikeassa. Sebastian! Odota. Pysähdy, niin puhutaan. On vähän kiire. Olkoon. Mutta nyt sä kuuntelet, mitä mulla on sanottavaa. En mä oikein osannut sanoa sille Larille yhtään mitään. Se oli just hommannut Sannille sen hoitopöydänkin. Olihan se huono hetki. Puhut Larille sitten tänä iltana. Mä en tiedä, haluanko mä. Lari on kunnon poika. Alatko sä taas väitellä tästä? Mä luulin, että me ollaan samaa mieltä tästä asiasta. Ollaanko me? Lari on ongelma sulle, ei mulle. Ja Laria voi auttaa vaikka vauvan hoidossa. Ei auttavat kädet ketään haittaa. Mua haittaa. Lari ei ole osa tätä perhettä. Ja muutenkin, että se pyörii täällä koko ajan. Se on jotenkin kiusallista. Sanopas nyt suoraan, mikä sua tässä asiassa vaivaa. Kristiina. Mä en ymmärrä, että Kalle seurustelee niin paljon nuoremman pojan kanssa. En vaikka mä oon kuinka yrittänyt. Eikä mulla ole mitään sitä poikaa vastaan. Musta meille kaikille olisi parempi, jos Lari muuttaisi pois. Sinä ja Sergei olette aina osanneet töpeksiä. Sotkette elämänne rikoksilla ja valitsette naisenne huonosti. Mutta kaikesta huolimatta mä olen nostanut teidät milloin mistäkin suosta. Koko elämäni mä olen uhrannut perheestä huolehtimiseen. Kaikki aikani ja energiani mä olen käyttänyt siihen, että teillä olisi asiat hyvin. Kiitoksia en ole kerjännyt. Enkä saanut. Ja kaikkien näiden mun uhrausten jälkeen sä käyttäydyt kuin pahainen kakara. Ja mistä syystä? Koska mä olen löytänyt rakkauden. Mä olen äärimmäisen onnellinen Akin kanssa. Ja jos mun täytyy luopua perheestä sen takia, niin sitten se on se hinta, mikä mun pitää maksaa. Ei jumalauta. Ihan oikeesti se jätkä sulle on tärkeämpi kuin perhe. Mielelläni mä olisin pitänyt teidät kaikki. Mutta se ei näköjään sulle sovi. Hyvästi, Sebastian. Mitä sä vielä haluat? Mä oon vähän miettinyt ja mä saattaisin ehkä tietää, miten sä voisit hyvittää tekos. Mä teen oikeesti mitä tahansa. Hyvä.
Tapa itses. No mitä? Pitäisikö riipasta kännit?